Voit laittaa rullan tänne niskan taakse ja lähtee tekemään tämmöistä pientä kyllä-liikettä. Tunnustele, että ne nystyrät on mukavassa kohdassa ja nenänpää sanoo kyllä. Saadaan ihan tonne yläniskaan pientä hierontaa. Sitten sä voit lähteä sanoa ei. Ja sitten taas kyllä. Ja ei. Voit pikkusen siirtää sitä rullaa eri kohtaa ja taas kyllä. Ja ei. Ja voit kokeilla myös piirtää nenän päällä ympyrää. Ja jos tuntuu joku mukava paikka, niin siihen voi jäädä vähän paikallisemmin. Ole aina varovainen, kun käsittelet niskaa. Jos oot epävarma, että onko se sulle turvallista, niin kysy aina ensin lääkäriltä tai fysioterapeutilta. Mutta jos sulla ei ole mitään ongelmia siellä tai verisuonitukoksia, nekin on siellä niskan alueella semmoinen este, niin silloin tää on ihan turvallista, kun sä kuuntelet niitä tuntemuksia, etkä runno liikaa. Pyrit rentouttamaan, et rankaisemaan. Jos tarvitset tehokkaita ja toimivia kehonhuollon välineitä, niin tilaa omasi osoitteesta mbody.info.